oon säveltäjä ja muusikko Maili Ruuskanen. Ja mä pidän tämmöstä videopäiväkirjaa äärimmäisyyskuoroteoksen sävellystyöstä ja siitä prosessista, miten työni etenee. Ja eilen mä nuotin sin resitatiivia ja sitä mä oon tänään jatkanut ja saanut sen aika lailla pitkälle valmiiksi semmoiseksi kuin halusinkin. Tällästä kaikkea on tullut. Näkyisikään tää yhtään. Täällä Klaara, pyhä Klaara on päässyt lauluhommiin. Ja se, mikä on ehkä mulle oleellista taiteessa ja tekemisessä, on kuulija ja vuorovaikutus. Ja se, että mä huomaan, että mulla on tosi tärkeä se on hirveän inspiroivaa, kun voi ajatella jotakin henkilöä, jotakin oikeaa ihmistä, joka laulaa. Esimerkiksi pyhää Klaaraa, jolloin ajattelee sen ihmisen äänensävyä ja tapaa olla lavalla ja tavallaan niitä sellaisia tekee jollain tavalla räätälin työnä jollekin ihmiselle ja vie jotakin viestiä itseltä jollekin toiselle ja sitten tietää, että se vielä välittyy jollain tavalla kuulijalle. Ja muutenkin jotenkin taiteesta, niin taide on mulle itselleni semmoinen tapa jäsentää maailmaa ja maailmankuvaa ja erityisesti muut taiteet kuin musiikki. Musiikki on mulle ehkä jonkunlainen kommunikaatioväline tavallaan niistä tunnelmista ja ajatuksista, mitä mulla on sisällä, joita on ehkä vaikea pukea sanoiksi ja jotka on semmoisia abstrakteja tai jollain tavalla ehkä määrittelemättömiä, alitajuisiakin ehkä. Ja musiikki on jonkunnäköinen väylä kommunikoida niitä toisille ja kertoa niitä ja ehkä myös niin kuin itsestä ulospäin. Mutta oleellista mulle on se, että on olemassa kuulija. Ihan sama kuin näissä videoissa, kiitos palautteesta, niin olennaista on se, että joku katsoo ja joku kuuntelee ja että siinä on jonkunlainen dialogi ja vuorovaikutus sen välillä, mitä ihmettelee itse maailmasta. Ja tavallaan, että jos löytyy ihmisiä, jotka ihmettelee samanlaisia asioita tai on huomannut jotakin ilmiöitä, vaikka taiteelliseen prosessiin liittyen tai muuten, niin niitä on mielenkiintoista kuulla. Yhdessä palautteessa tai kommentissa niin jäin pohtimaan sitä, että mistä ne ajatukset sitten lopuksi tulevat. Kun mä vastasin jotenkin, että yrittää karsia pois tieltä niitä esteitä, että saa sanottua sen, minkä haluaisi tai minkä kuulee. Ja toisaalta sitten, no joo, sen varaan on laskettava, että saa sanottua sen, mitä yrittää. Mikä olikin hauskaa sitten, kun mä olin saanut kiukuteltua ton resitatiivin paperille. Musta tuntui siltä, että toivoin, että tää olisi jo valmis, vaikka ollaan 5. päivää ja on vielä monta viikkoa edessä. Mutta jotenkin, että sit kun mä olin saanut sen resitatiivin kirjoitettua ja käänsin sivua, niin sitten mulla jotenkin loksahti, että miten se prologin loppu voisi mennä ja minkälainen se sen tunnelma on, joka sitten vastaa taas sen prologin alun tunnelmaa. Joten mun iloisella mielellä odotan huomista, että mä pääsen tarttumaan siihen. Siitäkin on tommoset sointumerkit tänne kirjoitettu. Ja täällä. Ja siellä lopussa on, että sen varaan on laskettu.